Moi! Nyt on perjantai 12.12. ja tosiaan tässä kun kuvailen enemmän, niin voin kertoa mitä mä oon tällä viikolla tehnyt. Että en oo kuvaillut, koska on ollut tosi väsynyt ja kipeä. Kerron sitten myöhemmin, että mitä vähän on ollut. Eli oon käynyt lääkärissä ja verikokeissa ja tosiaan sairasloma jatkuu nyt vielä. Mutta tästä päivästä nyt vähän kuvailen ja kertoilen sitten vielä vähän myöhemmin lisää ja varmaan neuleosioa tulee myös tänään. Ja aloitetaan nyt ensin tästä ostestistä, eli tosiaan tänään tuli ruokakuormakotio. Mä voisin siitä vähän kuvata lisää. Eli tosiaan nyt on mammuttimarkkunat Sittarissa ja tilattiin kotiin, koska tää ollaan vaan koettu, että silloin jos tarvii enemmän tilata, niin tää on meille niin kuin helpompi. Ja mä en pysty kauhean painavia niin kuin lasteja kantaan mun selän takia. Ja sitten pelkään tosiaan liukkaalla kaatumista. Ja sit kun meillä on nyt vaan yksi auto, niin se olisi muutenkin tosi niin kuin hankalaa. Ei haluta lähteä sinne ruuhkaan miehen työpäivän jälkeen tai työpäiviemme jälkeen, jos olisin töissä nyt. Mutta tosiaan kokis Zero ja sitten on 4 laatikkoa ruokaa ja nyt oli paperit tarjouksessa, niin oli pakko ottaa, koska se on aina semmoinen murheenkryyni, mitä saa olla hakemassa kaupasta lisää. Ja sitten pari säkkiä pakasteita. Ja tosiaan sitten lähdetään purkaa. No niin, keittiössä ollaan ja niin kuin näkyy, niin ruokapaikat loistavat tyhjyydellään. Jääkaappikin on melkein tyhjä. Eli, ja näytäs vielä vihanneslootassakaan ei ole kuin 1 tomaatti ja katsotaan mitä tuolla oli. No siellä on perunoita ja porkkanoita vielä, mutta tosiaan, ja tuossa on lasten hienoja taideteoksia, mutta tosiaan silloin aina on ajatellut, että, tai on niinku järkevääkin meille, että sit kun tietää, että tuo ruokakuljetus on tulossa, niin sitten syödään kaikki mahdollinen tuolta vanhat, ettei mene pilalle pois. Ja tosiaan sitten tehdään aina se viimeinen viikko ennen kuin tulee ruokakuljetus, niin sitten leivotaan enemmän ja tehdään niin kun käydään hakemaan enemmän esimerkiksi tuosta lähikaupasta, mikä on nyt Lidl on lähimpänä, niin maitoa ja leipää ja semmoista täydennystä. Ja sitten vedetään kaapit ihan tyhjäksi, niin sitten on kiva täyttää. Mutta mä rupean nyt täyttämään. Mä en näitä erikseen kaikkia esittele, koska on niin paljon noita tuotteita. Mutta mä näytän sit, kun mä oon saanut ne paikalleen. No niin, ruuat saatu laitettua paikoilleen, eli panskuu paljon ja sitten oli tarjouksessa tosi ohut ruisreissaria. Mies tykkää tästä. Sitten otin ihan pahtista, kun oli tarjouksessa. Ja ihan uutuutena halusin, että kokeillaan, kun ollaan menossa huomenna metsäretkelle, niin tämmöisiä sämpylärinkeliporkkana. Samin sämpylärinkeli porkkana. En ole koskaan maistanut. Ja sitten tuli vaan tossa lapsille muroja, että ei tullut siihen nyt muuta. Ja nuudeli pitää aina olla. Sitä menee joka päivä melkein joku syö koulun jälkeen. Sitten vähän tuossa sukulaatia. Täytyy olla jotain välipalakeksiä. Ja muutaman smoothien. Sitten ananasviipaletta tulee noihin meidän metsäeväisiin. Sitten halusin ottaa, kun oli tarjouksessa, niin uutuutena tämmönen, tai meille siis uutuutena tämmönen vahva mustikka ja unikon siemen. Halusin ottaa kokeiluun. Sitten tosiaan nytten nestemäisten sijaan otin yhden tämmöisen jauhemaisen, eli pirkkakirjo, pyykinpesu johdattiin sitten värisille ja vaaleille pyykeille. Niin käytetään nyt tätä molemmille vaihteeksi. Sitten pari namipussiin oli tarjouksessa, tai niissä kaikki ne on otettu tarjouksesta. Niin lapset saa sitten jakaa ja samaten oli noi sipsit, niin lapset saa jakaa ne. Tai jokaiselle siinä on. Ja sitten omenoita, manskui tai mandariineja. Sitten
Tänne tuli vaan 2 kiloa lisää porkkanaa. Ja pakasteeseen tuli noita vokkivihanneksia. Sitten pizzat, jos ei jaksa laittaa kunnon ruokaa. Ja sitten pari noita patonkeja ja sitten vähän noita perunoita. Vihanneksiin otin pari suolakurkkuu, paprikaa, tai suippapaprikaa ja kurkkuu, tomaattia, jääsalaatti, ihan perustavarat. Ja noi oli tarjouksessa, niin siksi otin nyt vaan näitä paljon eri makuisia. Sitten noi on lapsille. Ja sitten tuolla takana on pari isoa AP-jogurttipönttöä, leikkelettä. Näitä otetaan tonne, kun lähdetään tonne retkelle. Laitetaan. Samaten tää Kouter-makkara, Atria. Juusto, täytyy olla oivariinit, näissä oli tosi hyvä tarjous. Ruokakermaa, seddaria tuolla takana, tuolla. Sillä saa moneen kastikkeeseen hyvää makua. Sitten riisipuuroa, kanasuikaletta, makkaroita huomiselle retkelle, 1 lättypizza, sitten on jauhelihaa ja kanaa. Ja takana on tuolla takana tommosia mikroruokia ja sitten toi laittikola. Ja pitää olla mehua vähän pienemmille ja tietenkin maitoa ja otin pannarimaitoa otin sitten kanssa ja sitten tuon kauramaitoa ja sitten vähän siratsaa ja sitten tossa oli pari majoneesia ja sitten tätä juoksevaa. Mä tykkään käyttää tätä. Ja sitten tosiaan meille sopii hyvin tää, että otetaan aina kun mahdollista niin isompi lasti kerralla kotiin, että mieluusti niin ei käydä usein kaupassa. Sitten tulee haalittua vähän sitä sun tätä, että käydään sitten vaan oikeasti, kun on niinku pakko hakea, niin ei tulisi niitä ylimääräisiä semmosia turhakeostoksia. Moi! Nyt on lauantai. Monesko päivä nyt on? 13.12. Itsellä on, niin kuin silmäpusseista huomaa, niin edelleen kova väsymys. Mutta tultiin perheen kanssa, tai 4/5, niin metsään, Kuruun päin. Ja täällä vähän jotain tossa rillataan ja sytytetään tossa tervaskanta, tai siis mies sytyttää ja 10V on siinä innokkaasti apuna. Mä voin tästä vähän näyttää, kun noi tekee sitä, kun kuvauslupa saatu. Mulla on muuten tämmönen hauska aikaa sitten itse neulottu pipo päässä ja tää huivikin on itse tehty. Ja tosiaan tossa noin nyt tekee tai lähinnä mies tekee ja tuolla on 10V ja tossa on 8V. Tuliko sirpaleita? Mä vähän aikaa tässä kuvaan. Ja jatketaan kohta. Siinä se nyt syttyy pikkuhiljaa. Kohta tulee lämmin. No niin, siinä ne nyt rillaa makkaraa. Ihanan hiljaista on. Paitsi sitten kun tulee riitaa jostain asiasta. Niin kuin lapsiperheessä yleensä voi tulla. Miten sä oot saanut Krisselle tämmöistä paistia? Nam. En osaa tehdä. Nam. Joo, sitten lähdettiin kotiin päin, mutta mennään vähän tämmöistä eri reittiä, niin katsellaan täällä samalla vähän mitä näkyy. Moikka taas! Kello on tulossa 5 lauantaina tosiaan ja tultiin sieltä meidän metsäretkeltä ja nyt tosiaan täytyisi ruveta laittaa ruokaa ja ajattelin tänään, mies tosiaan teki ihanan aamupalan ja sitten
teki noi tulet ja oli eväät tehnyt tonne retkelle, niin ajattelin nyt ihan, että mennään helpolla ja tehdään nuo pakastepizzat, mikä ostin hyvästä tarjouksestani, mutta sitä ennen täytyy taas tää keittiö järjestää. Tää on ihan niin kuin sekasi, että tiskikoneen tyhjennyksestä ja täytöstä ja sit päästään laittaa pizzat.
Sinne meni nyt pizza tuuniin. Ja mä voisin nyt näyttää noista mun käsitöistä pari juttua sillä välin, kun ne on tuo uunissa. Joo, mä näytän niitä kässyjä tässä vielä ennen ruokaa, mutta tämmönen läjä tosiaan täytyy vielä tänään tonne. Eikö tästä puuttuu nyt vielä se toinen, yksi prinsessamekko. Pitää se käydä hakemaan. Mutta Vintediin tosiaan lähtee nää, niin täytyy viedä postiin ja pakata ja postiin. No niin. Elikkä piti muuten sanoa tuossa, kun oltiin siellä metsäretkellä, niin oli muutama aste pakkasta. Tuntui kyllä paljon kylmemmältä. Mutta tosiaan tässä on tää mun oma joulukalenteri. Mulla ei ollut tänä vuonna oikein. Tai on meillä niinku miehen kanssa yhteinen suklaakalenteri, mutta mulla on tosi huonosti avattu sitä. Niin tämmönen oma kalenteri, että mä teen aina tän luukkupätkän neulon per päivä. Ja tää punainen täällä on ihan sitä varten, tää on niinku mun omaa jalkavaraa, että nää niinku tuntuu hyvältä jalassa. Eli tässä nää olisi niinku päätelty jo. Mutta koska mulla on vähän erimallinen jalka kuin mitä tässä ohjeessa ja mä haluan, että se tuntuu niinku hyvältä jalkaan, niin mä jätin niinku tätä takaosaa leveämmäksi, mutta se ei niinku haittaa, koska tää ei näy niinku näin. Tää on nyt sivusta päin kuvattu. Elikkäs tuolta, jos mä näytän. Elikkä se on niinku näin sivustain, että sittenhän se on niin kuin näin edestäpäin, niin sitä ei niin kuin kukaan näe. Ja sitten se on niin kuin takapäin, tulee vaan tuohon kohtaan vähän enemmän niin kuin punasta. Eli tosiaan mä oon nyt kaikki muut luukut. Älkää laulako likat just nyt joko. Tytöt, mä kuvaan. Tytöt tuolla laulelis niin mielissään joululauluja, mutta mä äkkiä kuvaan nyt nämä pätkät. Niin kaikki muut luukut mä oon tehnyt paitsi tämän päivänä, koska en ole vielä ehtinyt. Sen mä teen vielä tänään. Ja sit mä ajattelin näyttää tätä mun joulupaitaa. Elikkäs tänä vuonna ajattelin, että kun me ei olla voitu koristella eikä mitään kauheasti, koska meillä tosiaan on tää kotimyynnissä, niin meillä on täältä pakattuna jo melkein kaikki semmonen esillä oleva tavara, ja jolla niin viittitty kauheasti koristella ja muuta. Kyllä meillä sitten joulukuusi tulee ja sillai. Mutta ajattelin tosiaan, että nyt niin noin mitkä näytin olisi mun joulusukat, ja sit mulla olisi nyt tänä vuonna, kun mulla ei ole ollut joulupaitaa, kun en ole saanut valmiiksi ikinä, kun on kaikille muille neuloille, niin tää pinkki Novitan kimmellys neulepusero. Eli tässä on paljettilankaa ja sitten tämmöstä vähän niinku puhallettua lankaa. Ja koska mä en halunnut ostaa tähän enempää tätä paljettilankaa, niin kävin tuossa uunilla äsken kattoon, pistin vielä pizzoihin muutaman minuutin aikaa, mutta tosiaan niin ostelin tähän niin kuin vähän kerrallaan lisää näitä lankoja, että toi paljettilanka on aika arvokasta. En halunnut ostaa niin kuin koko määrää kerralla, mikä oli ohjeessa, koska mä en sitten tykkää, että mulle jää niin kuin jämälankoja tai semmoisia yksittäisiä keriä, koska mä oon tosi huono käyttää jämälankoja ja en tykkää jämistä tai yksittäistä keristä. Mä haluan saada niin kuin heti käytettyä niin kuin sitä tiettyä lankaa mieluiten niin kuin kerralla kaikki. Niin mä vähän sovelsin silleen, että kun mä sain yhdestä neulontanäytöksen, sieltä Novitan neulontanäytöksen, siitä, siellä on semmoinen asiakaslahja, niin tämmöstä, yhden kerran tämmöstä valkosta, sitä samaa, kun tässä on pinkkiä pääasiassa, niin yhden kerran tätä valkoista palettilankaa. Niin mä tein silleen, että
tähän Helmaresoriin. Mä tein tän, olikohan tää nyt hehkulankaa, niin tällä valkoisella ja tolla, kun muuten tässä on se pinkki paljetti. Ja sitten mä teen nämä hihat kanssa silleen, että kun toi pinkki loppu, niin mä jaoin tän valkoisen puoliksi ja teen niin kuin nämä hihat tällä. Ja sitten kun tää paljettilanka loppuu, niin loppuosan teen vaan niin kuin tällä sitä resoriosaa, että hihat saa jäädä vaikka vähän lyhyemmäksi. Ettei mun tuu hirveän kuuma, kun tää on aika painava paita. Että yhden kerran mä voin niin kuin periaatteessa kokeilla lankayhdistelmiä tai jotain uutta lankaa, mutta sitten jos ei se ole hyvä tai jos tuntuu, että tulee kauhean painava, mä en tykkää painavista vaatteista, niin sitten mä en enää sitten tee itselleni siis ainakaan. Tilaukset on sitten asia erikseen. Mutta mä näytän teille, kun tää tulee tästä kohta valmiiksi. Eipä tässä muuta. Nyt näistä neulomishommista, että mä koitan tehdä nyt aina silleen, että mulla olisi korkeintaan 2 työtä kesken, että mä saisin, että yksi pienempi ja yksi isompi, että mä saisin niitä sitten silleen niin kuin vuoron perään valmiiksi. Ja sitten saisin pääteltyä, kun mulla on täällä edelleen päättelmättä toi toinen asiakas. Ja sitten kun tosiaan valmistan myös pikkuhiljaa sitten aina kun jaksan, niin sinne tulevaan verkkokauppaankin niitä mun tuotteita, niin niitäkin tehdä sit välissä. Mutta nyt mä menen taas katsomaan noita pizzoja. Ajattelin tulla nyt closaan tämän videon, että tosiaan mä voisin tähän väliin kertoa, kun en tuossa videoiden alussa ikinä nyt muistanut kertoa, kuka edes mä oon tai miksi mä kuvaan näitä videoita. Niin tosiaan on Liisa ja asun nyt Tampereella ja mulla on 3 tyttöä ja sitten mies. Ja me ollaan nyt reilun puolen vuoden päästä muutetaan Lappiin, eli Inariin, ja se on meidän pitkäaikainen haave. Ja mä oon itse asunut niin kuin koko ikäni Tampereella, ja aloin siksi kuvaa näitä tämmöisiä niin kuin vähän päiväkirja-blogimaisia pätkiä, että sitten kun me asutaan siellä Lapissa, niin kuin perheenjäsenet ja ne, jotka jää tänne ja tutut ja muut voi niin kuin vaikka kanavalta katsoa, että mitä kaikkea me puuhaillaan siellä. Sieltä varmaan tulee vähemmän sisältöä kuin täällä Tampereella, koska ei täällä oikein ole enää mitään uutta eikä muutakaan, että kun kaikki paikat on niin kouluttu ja arki on aika lailla rullaa silleen, miten se on, ja on noin isot lapset sillä jo, että ne on kavereittensa arkena ja on koulussa ja muuta, että ei ole sillä lailla, että siellä tulee sitten niin kuin uudet toiminnat ja uudet luonnot ja ympäristöt ja se kunnon talvi, kun ei täällä Tampereella ole kunnon talve ennen kuin joskus tammikuussa, niin sitä me odotellaan ja niitä revontulia ja muuta. Et siksi mä aloin nyt kuvaa näitä. Sitten semmoinen neuleaiheinen kanava, mikä mulla on, mihin mä en ole nyt kuvannut. Vuosi sitten kuvasin 1 jakson, niin on Langoista unelmia. Nyt ei ole tulossa sille pelkälle neulekanavalle jaksoa, koska en ole siinä määrin, että jaksasin tai niinku tehnyt pelkästään käsitöitä, että voisin tehdä jonkun niinku pelkän pätkän niistä, että mä katson sitten jossain kohtaa, jos saisin sen verran sisältöä, että voisin tosiaan sinne tehdä, kun nytten ei ole ollut tarkoituksena niin kuin ostella mitään, päinvastoin, että tässä on pidemmän aikaa jo siivottu kotia ja myyty kaikkea mahdollista pois just sen takia, että kun tulee tämä muutto ja käytetään näitä kotona olevia varastoja ja tehdään nämä keskeneräiset valmiiksi ja sitten taas nuo myyntityöt, niin ne on erikseen, että niihin tietenkin sitten tarvittaessa hankitaan materiaali, mutta tosiaan siinä oli vähän musta itsestä. Ja tuohon väliin, kun tulee semmoinen pätkä, niin siinä tosiaan otin pätkää, kun mies askartelee aina silloin tällöin noita perhoja, niin kuvasin pienen pätkän, mutta ei se oikein pystynyt keskittymään, kun mä kuvasin. Niin siinä on vaan nyt vähän sitä alkua, kun se on tuommoista kans pikkutarkkaa nyhräämistä. Niin, mutta näitte vähän, että mitä kaikkea voi niinku tehdä tai mitä me niinku yhdessä tehdään ja enemmän sisältöä tulee sitten tosiaan varmaan sieltä. Kun ei täällä Tampereella ole luntakaan yhtään, että täällä on vaan pimeätä ja on vaan satanut ja nyt oli niinku muutama aste pakkasta, että oli vähän, ihan vähän niinku semmoista lumen tapasta, mutta ei ole mitään talviurheiluliikuntalajeja eikä muutakaan semmoista päästä vielä tekemään, eikä ole järvet jäässä ja
että sinne voisi mennä niinku pilkkiin tai muuta. Mutta me mennään nyt syömään ja sitten mä pakkailen noin vintedit tosta ja teen ton joulukalenteriluukun, neulon sen. Sitten varmaan on saunomista ja ihan tämmöstä normaalia tälle illalle, että katsotaan sitten taas, koska tulee seuraava video. Tää oli niinku tältä viikolta, että en mä Arjalta kuvannutkaan, kun siinä ei oikein ollut mitään ihmeellisyyksiä. Että niinku tossa sitten siinä yhdessä pätkässä kerronkin, että mitä silloin tein. Niin. Mutta mennään näillä ja hei, kiitos kaikille, jotka olette kattonut mun näitä videoita. Ja kaikille, jotka olette tilannut kanavan ja saatte tykkäillä ja voitte kommentoida. Ja jos haluatte kommentoida, niin mä vaikka kysyn teiltä, että mikä on teidän semmoinen lempi asia tai urheilulaji tai niin kuin ulkoiluasia, mitä tykkäätte talvella tehdä. Mä joudun varmaan uudestaan opettelemaan kaikki hiihtämiset ja ostaa luistimet ja luistelut sun muut, että nyt kun tässä tosiaan Tampereella on asuttu, niin lähinnä lapset on sitä harrastanut, että itse en omista tällä hetkellä kumpiakaan. Mutta jos tällä hetkellä kertoisin, että mitä on tykännyt talvella tehdä, niin on... Täytyy hetki oikein miettiä, että mikä se voisi olla. Se on kyllä ollut kivaa, kun ollaan mä oon mennyt tyttöjen kanssa, kun ne on käynyt luistelemassa, tai sitten ollaan menty vaikka koko perheenäkin niin johonkin Pulkkamäkeen, missä on niin kuin isompi mäki, niin ne on ollut kivoja retkiä. Mutta nähdään taas. Tilaa kanava. Moi!